Nyt on. Ei, hele. Paha, nyt on paha. Ei. Laita pitkä, laita toista. Maali. Kato, kaksi sinä on vieressä! Väli, hyvä. Ei kai! Vittu! Ei vittu! Oh. Me! Rauha, nyt on rauha. Jome ja Pekka kyllä niin hyviä pakkia. Ei! Koko ajan. Markko! Kohta laukko. Oi. Irti. Ja, irti. Vähän pienehti vaan. Hyvä oli. Siellä! Siellä! Vielä! Tappojat! Vappa, nyt on laitava. Laita on ihan vappana. Aje Sepp! Varmaa peliä, hyvä pojat! Tila on! Irti. Hyvä. Oi! Lätkät! Nyt on toinen. Vittu oli vaikea syö. Ja kohtaa vettä ois. Rauha! Nyt vittu, anna palaa! Oi. Toinen! Ja veto! Veto! Oi! Varo, selkeä on! Veto! Oi! Silleen käyttää, meilläkin on pari nopeaa jamppaa niinku yllällä. Ei voi niitä käyttää hyväksi silleen niinku maalivahilta. Varsinkin kun maalivahilta ei levy jolanta. Osa laitto! Haistele! Ja ratkaise! Hattrick mies. Onko kommentteja? Ei oo vielä. Peli jätä. Varo! Pelaa! Pelaa! Vielä! Ei! Ei saa käsiä! Nouse! Nouse! Vaali! Oiko? Laitaan ja rauhaa. Antsa menee! Ja rauha on! Ajaa! Oi. Vaali! Oli oksa. Hyvä Samu, hienoa! Hyvä Janne! Eipä Janne sappaa vaan läpi. Ei! Hyvä oli! Toinen! Irti! Rauha! Vielä! Rauha! Tänne! Hyvä oli! Hyvä oli! Oh. Ei helvetti! Liike! Ja veto! Hyvä!